energy and time to create Finnish subtitles for this video. Eli mennään tänään suomeksi. Nyt ei ole hetkeen tullut tehtyä noita lehtien läpikäyntivideoita. Ei ole vaan ollut aikaa ironisesti tai näin jännästi, koska mä oon ollut kuitenkin nyt kesälomalla, mutta jostain syystä ei ole ollut aikaa. Tai siis kyllä mä sen syyn tiedän, kun koko perhe on lomalla, niin sitten se jotenkin sen ajan tekeminen sille videon kuvauksella ja editoilla on jotenkin vaikeeta, kun se ei siihen arkirytmiin oikein istu. Toki olisi voinut kuvata tämmöisiä vlog-tyyppisiä videoita, mutta jotenkin mä en ole niitäkään saanut aikaisemmin. Että jotain saamattomuuttahan sinä on ehkä taustalla. Mutta tällä videolla niin kerrotaan vähän, käydään läpi, että mitä ajatuksia mulla on tämän YouTube-kanavan tulevaisuudesta ja miten on kesä mennyt ja mitä tulevaisuuden suunnitelmia muutenkin on. Että ehkä vähän tämmönen henkilökohtainen vlog-systeemi. Ja tää, koska mä kuvaan tän puhelimella, niin mä en jaksa tätä varmaan hirveästi editoida sen enempää, että kun mä halusin, että tää on tämmönen nopeampi homma, niin mä tässä mietin, että toi rekka tuolla taustalla kuuluuko sen äänet ja erityisesti tähän, mutta sen takia tässä nyt joutuu vähän paussettelemaan ja näin. Tää nyt on muutenkin tälleen tää ulkona kuvaaminen vähän tämmöstä riskialtista, että mitenkä noi tuulen huminat ottaa tähän. Punaisia viinimarjoja suoraan puskasta, nää on kyllä hyviä. Mä en oikein jaksa. Tää jännä kun tää mikki tulee tää tuntuu, että tämmönen karva möllikki tässä leuva alla, mutta ja mä en oikein jaksa tätä marjoja ikinä kerätä silleen pakkaseen. Mä tykkään enemmän syödä tätä puskista, koska nämä punaiset viinimarjat jotenkin ihan hyvän makuisia. Muurahaisia. Muurahaisia tuolla ja ja linnut laulaa taustalla. Otapas kun mä tässä mun pitää taas koota ajatukset. Tuli tuo tauko tuohon, kun tuosta naapurista tultiin roskeksi ja tyhjentäen. Tuli se roska-auto siihen piipittämään. Ja mulla oli joku ajatus tässä videolla, otapas nyt. Mutta on hyviä punaisia viinimarjoja. Niin tosiaan tällä kanavalla on nyt käyty pääasiassa englanniksi läpi noita vanhoja pelitlehtiä. Ja on siinä nyt ollut pari uudempaakin sieltä. Niin jatkossa on tarkoitus keskittyä enemmän niiden pelitlehtien läpikäyntiin. Se varmaan se tahti on edelleen, että 1/2 viikkoa niitä. Ja sitten joka toinen viikko vaikka. Mä voisin vaikka höpöttää tällaista vlogia. Mä luulen, että nää on ehkä parempi tehdä. En mä tiedä, onko nää suomeksi vai englanniksi. No sinäkin voisi vaikka tehdä vaihtelua, että joka toinen olisi englanniksi, joka toinen suomeksi. Ja tämän kanavan edelleenkin on niin kansainväliselle yleisölle suunnattu. Vaikka mä toisaalta tiedän sen, että se on vähän niin hankala toi yhdistelmä, tommonen vanha suomalainen pelitlehti ja kansainvälinen yhteisö. Mutta sellaista asiaa. Mutta joo, pitää varmaan tehdä näitä vlogia myös englanniksi välillä, mutta nyt mä halusin, kun mulla on semmonen pieni paine tästä, että kun en ole hetkeä nauhoittanut videota, niin että nyt pitää saada jotain nopeasti. Kai se nyt englanniksikin menis, mutta mä halusin nyt tehdä suomeksi.
elokuun alussa ja mun koulutkin on alkanut ja tekis tuo tuuli, mistä se tuuli nyt tulee, että se ei ottis tuo mikki. Joo. Ja tämmöstä, jos lehtiä kävis läpi, en varmaan ehkä Pelaajankin lehtiä tai Superpoweria tai mitä tahansa. Ja sitten tämmöstä jutustelua, niin se oli se varmaan mun juttu, mitä mä ajattelin tulevaisuudessa tällä kanavalla tehdä. Mä en varmaan noita ASMR-pelailuja hirveästi jaksa. Senkään ei varmaan ihan hirveästi ketään kiinnosta. Plus, että mä huomaan, että se ei ole jotenkin luonnollista mulle puhua samalla kun mä pelaan siinä jotenkin. Haluais olla mieluummin, että se olisi niin luonnollista olla hiljaa. Niin. En mä tiedä. No. Semmoset ajatukset nyt tästä YouTube-kanavan tulevaisuudesta. Varmaan noin niinku henkilökohtaisen elämän puolelta tulee myös se, että kun tarkoitus on siirtyä syksyllä nyt yrittäjäksi tekemään IT-alan töitä yrittäjänä, niin sitten myös se olisi niin kuin sellaisen päätoimialan, siinä sivutoimialana sitten ajattelin tämmöistä mediatuotantoa eli videovalokuvausta. Niin mä varmaan lähdin kuvaamaan enemmän näitä lehden läpikäyntivideoita tuolla mun toimistolla sitten paremmalla mikillä, ehkä paremmalla kamerasetuupilla vielä, tai siis kameraa ei vaihdu, mutta ehkä mä sen kameran jalan vähän vaihdan paremmaksi siihen ja sit ehkä sitä toimistoa vois vähän yrittää niin kuin käsitellä äänen osalta. Eli sais sitä äänenvaimennusta sinne, niin se toimisi tässä ASMR-hommissa vielä paremmin, niin mä ehkä saisin sillä kautta sitä laatua paremmaksi. Plus, että jos mä lähdin siellä toimistolla tekemään näitä videoita, niin ehkä se mä saan semmosen paremman rauhan siihen tekemiseen. Tultiinpas tää katoukseen nyt puhumaan. Joo, jos se onnistuu siellä toimistolla paremmin tää näitten videoiden tekeminen ja näin. Toki nää langattomat mikit mahdollistaa sen pystytellen ulkona tekemään videota, mutta tässä on se kyllä, että täällä meillä ainakin tuulee niin paljon. Välillä vaikeeta tehdä videota, mutta ulkona siis. Niin hommaa sitten vielä vähän paremman mikin. Nää ei oo huonot nää DJ-mikit, mutta kuitenkin semmonen niinku stereomikkisetti niinku esim. Vaikka JMA ASMR:llä on, tai sitten tuolla ASMR Nerdillä on semmonen laadukas tuplamikkisetti ja siihen joku erillisnautin. Kyllä se äänenlaatu on kuitenkin parempi. Ja sitten just se toimiston huoneen käsittelyn. Pitäisikään mä käydä parturissa? En oo käynyt parturissa vuosiin. Ajattelin kasvattaa vähän pitempiä hiuksia, mutta mä en tiedä onnistuuko se ilman parturissa käynti. Mä en jaksa mitään keeliä tai semmosia lähteä käyttämään. Joo, mutta semmoista ajatusta tulevaisuuteen. Mä tosiaan sain noin kaikki pelit kerättyä pois lukien jokunen 2010-luvun vuosikerta pitää ne jossain vaiheessa nappasta todista tai jostain. Niitä nyt saa suht kohtuuhintaa ostettua. Mä en niistä nyt niin stressaa. Mä sain ne kaikki vanhemmat, niin se oli se pääasia. Niitä vanhempia pelitkirjoja multa puuttuu jokunen, mutta kun ne on aika hinnoissa, niin maksaa niinku yli 100 € kappale. Niin ehkä sen yritystoimien kautta pystyy rahoittamaan niitä hommia.
alkoi tossa, niin arki lähtee tästä pikkuhiljaa jo rullaamaan. Mulla oli itellä kesälomaa ja se oli kyllä tosi mukava kesäloma. Täällä oli ennätyshelteet Suomessa, niin mikä siinä ollessa. Itse tykkään tulleen lämpimästä tosi paljon. Toki ilmastointi kotona ja autossa auttaa myös siihen, että sitä hellettä pääsee tarvittaessa pakoon. En oo käynyt kertaakaan vielä tänä kesänä uimassa, enkä varmaan käy, en usko. Tarkoitus olisi tehdä tuossa loppuvuodesta Espanjan reissu, niin mä luulen, että mä siellä sitten uin kyllä. Kesälomalla tuli tosi paljon käyttöä ulkona syömässä. Välillä hirvitti vähän se rahaa meno, mutta sellaistahan se on kiva kuitenkin. Ulkona syöminen on aina tosi kivaa. Ja jos yksin käy, niin ehkä se nyt ei räjäytä rahapussia, mutta 4 ihmistä kun käy, niin se vähän tuppaa räjäyttää. Käytiin huvipuistoissa, käytiin tuolla Tykkimäellä. Se oli se lasten suosikkikohde. Me ollaan käyty siellä kerran aikaisemmin, sitten on lapset käyneet luokkaretkellä siellä myös kerran. Mutta he halusi sinne silti, että se oli heidän mielestään semmoinen kiva paikka. Meidän lapset ei ole mitään rämäpäitä, niin se jotenkin Tykkimäki niin riitti. Tai että siellä ei tarvinnut olla mitään hurjia laitteita, vaan että pääsee huvipuistoon. Mä ite kävin Tykkimäen siinä, mä en muista mikä se pyörityslaite on, mikä vei vaan ympäri ja ämpäri ja näin, niin mä kävin siinä melko alussa, niin mulla meni pää ja jumiin, tuli sit tosi huono olo siinä. Se on vähän sama kuin tälleen vanhemmalla iällä käy keinumassa, niin kun ei vaan pysty jotenkin kroppaa tai pää ei niin siedä sitä yhtään, tulee niin tosi huono olo siitä. Niin se vähän harmittaa, että ei pääse tollasia, koska mä tykkäsin siitä, oli siisti laite, mutta tuli vaan huono olo. Mutta se oli mukava reissu. Sitten käytiin kattoo tuolla Jyväskylässä oli semmonen Peppi Pitkä Tossu kesäteatteri näytössä. Käytiin se kattoo heti oikeastaan loman alkuun. Se oli kiva. Mitäs muuta? Aika Heurekassa käytiin, niin oli Heurekan reissu oli kanssa. Se oli, muu perhe tykkäsi siitä tosi paljon, mutta mä nyt en ihan hirveästi saanut irti, kun oli niin törkeän paljon, oli porukkaa liikkeellä samaan aikaan. Me valittiin semmonen vähän heikompi kelinen päivä, mutta noin niin kuin tulevaisuuden kannalta ja muillekin suosituksen, että jos käy Heurekassa, niin valitse semmonen hellepäivä. Et silloin kaikki muut on uimassa tai jossain muualla, niin pääset Heurekaan vähän ehkä rauhassa. Mut se oli silloin niinku, oli tosi ruuhkainen, niin mulla laski niinku fiilistä tosi paljon se. Ja mitäs muuta sitten, nyt kun tässä on taas näitä hommia tehdään ilman käsikirjoitusta, niin menee aina vähän miettiessä. No sitten puolison kanssa käytiin kahdestaan kattoo toi uusin Mission Impossible-elokuva. Se oli ihan jees. Yhteen videoon se oli tää ajanpyörän arvostelu. Tuli kommentti. Sitä kohta lisää. Tuli tästä ajanpyörästä mieleen. Harmillisesti se ajanpyörä TV-sarja niin lopetettiin. Tuli niinku, pakko sanoa, tuli täytänä yllätyksenä. Mä jotenkin ajattelin, että ehkä se olisi Amazonilla vetänyt katsojia. Mutta ilmeisesti ei. 3 kautta ne sitä teki ja sitten tuli ilmoitus, että tää homma on peruttu. Ja on niinku, okei, se mikään mestarillinen sarja ollut. Välillä se oli aika niinku umpisurkeakin. Mutta kun se maailma ja se tarina kiinnostaa mua tosi paljon, niin kyllä mua vaan harmittaa tosi paljon, että se loppuu. Eihän tommoista isorahan fantasiaa nyt ihan älyttömästi ole tarjolla. Ja mä olisin halunnut nähdä tämän version, miten se tarina menee. Mulla on niinku, mä tykkäsin tosi paljon, että toi
TV-sarja tehtiin. Ja se nyt sai edes 3 kautta. Mut se sarjan luoja toi Rafa Jude vai mikään se on. Vai Jude Rafa, mikä en mä muista. Mut niinku mä ihan oikeesti haluaisin, että se tyyppi ei koskisi enää yhtään mihinkään semmoseen IP:hen, mistä mä tykkään. Et niinku ne ratkaisut, mitkä ne pitäisi siinä TV-sarjassa teki verrattuna kirjoihin, niin ei niinku, aika harva niistä oli semmonen, mistä mä tykkäsin. Että mä en olta sen tyypin ammattitaitoon yhtään. Pakko se on sanoa. Mutta palatakseni siihen kommenttiin, siinä pyydettiin mielipiteitä tuosta The Last of Us TV-sarjasta ja sitten oli tää toinen TV-sarja, mikä se nyt oli. The Last of Us ja... No, en mä muista. Jos sä kommenttikirjoittajat kuuntelet tätä. Niin kirjoita kommentti, mikä se olisi juttu, mistä mun piti kanssa jutustella. Niin The Last of Us TV-sarja me katsottiin se tossa. Katsottiin se tossa se kakkoskausi nyt vihdoinkin tossa. No, se taisi olla kesän aikana joka tapauksessa. Niin oli kyllä rankkaa tavaraa. Itikoita. Rankkaa settiä. Mä sen ykkösen pelasin aikoinaan ja sit se ykköskausi katsottiin kanssa. Se on aika rankka tavallaan sekin joo. Jotenkin se lähtee tosi synkästi liikkeelle, mutta muistelisin, että siinä on kuitenkin semmoinen pieni positiivinen pohjavire. Siinä mennään kohti parempaa tavallaan. Kakkoskausi mä taas tiesin sen peruslähtökohdan siitä, niin mä en halunnut pelata sitä peliä. Koska se on kaikin puolin tosi synkkää kamaa. Mutta mä ajattelin, että TV-sarjassa me kahdestaan katsotaan sen, niin se ei ehkä tunnu niin ankeelta. Mutta sen kakkoskauden jälkeen niin puoliso sanoi suoraan, että ehkä olisi voinut jättää katsomatta. Mä en oo sitä mieltä. Mä tykkäsin kyllä sitä kakkoskaudesta. Mä en tiedä, moni ei oo tykännyt. Mutta mä tykkäsin. Sehän oli tosi synkkää tavaraa. Siinä niin kuin positiivisia juttuja ei juurikaan ole. Se nyt on sanottava. Ehkä tässä spoilaa jotain, mutta meni vähän semmoiseksi Walking Dead-maiseksi jopa välillä. Et se kurjuus oli läsnä kaikkialla. Ja sitten etenkin se kauden loppu vielä, siis alkaa se kausi tosi synkästi ja sitten se päättyy niinku todella synkkiin tunnelmiin. Mutta ja mua vähän harmitti, että se kakkoskausi ei kertonut sen koko kakkospelin tarinaa, vaan se vähän niinku jäi cliffhangeriin. Mutta näin niinku, joo, kyllä mä siitä tykkäsin. Kyllähän se kaikin puolin The Last of Usin kakkoskausi on hyvin tehty. Ja niinku, en mä osaa sitä silleen kritisoida. Ehkä se pelihän lähtee kertoa sitä tarinaa niin kuin eri lailla. Se ei mene ajallisesti niin kuin lineaarisesti. Se peli toi TV-sarja ilmeisesti ainakin jossain määrin menee, mutta saa nähdä miten se kolmoskausi. Mä tänään Last of Usin käsikirjoittajat vissiin, mä en tiedä, onko ne kaikki vai vaan ne tyyli pari niistä tärkeimmistä, niin irtisanottiin tai irtisanoutui. Joten saa nähdä miten se kolmoskausi sitten. Ja onhan se vähän ankeeta, että noiden kausien välillä voi olla vuosia. En mä oikein itse tykkää tosta, että jos tekee tolleen kausi vuoteen, niin se olisi niinku kaikista selvin juttu. Ihan maks. Se on se 1,5 vuotta. 2 vuottakin on jo selvästi liian pitkä aika kausien välillä. Mut joo, se oli se. Ja tosiaan se Mission Impossible uusin käytiin kahtoon ja sekin oli kyllä melkoinen sillisalaatti. Ihan niin kuin siinäkin mielessä, että mä tykkäsin tosi paljon siitä, mitä siinä oli niitä juttuja ja sit oli jotain juttuja, mistä mä en taas tykännyt.
sehän oli vähän semmonen niinku ylipitkä tietyllä tavalla, että siinä oli jotenkin tosi paljon ahdettu tavaraa siihen leffaan, mutta jos olisi vaikka puoli tuntia otettu pituudesta pois ja jätetty jotain juttua pois ollut selkeämpi kokonaisuus. Mutta siinä oli tosi hyviä action-juttuja välillä, tosi siistejä set-piecejä. Välillä sitä juonta selitettiin oikeesti auki niin paljon, että ihan kun sä olisit niinku vähän älyinen. Et jotenkin välillä ärsytti se, että miten ne puhuu toisilleen silleen niinku ne ei niinku tajua mistään mitään, koska ne oikeesti puhuu katsojalle ja selitti sitä, että mitä helvettiä tässä juonessa tapahtuu, mikä osaltaan kertoo siitä, että ehkä sitä juonta olisi voinut vähän selkeyttää eikä yrittää tunkea koko Mission Impossible historiaa siihen. Ja sit aivan naurettavia kohtaamisia tyyli ykkösleffan tyyppien kanssa ja niiden sukulaisten kanssa. Semmoista niinku mutta ei pidä ottaa liian vakavasti sitä leffaa ehkä. Et ihan niinku hauskaa juttua. Ja niin, mutta ei todellakaan mitään niinku maata mullistavaa. Siinä oli pari juttua, mistä mä en nyt spoilaa mitään, mutta pari juttua oli esim. Sukellusvenehommiin liittyvä, niin siitä mä tykkäsin tosi paljon kyllä nuo sukellusvenejutut. Mä oon lukenut pari sukellusveneen tai niin sotakirjaa, missä on sukellusveneet mukana, niin kyllä se sukellusveneet on semmonen, mikä aiheuttaa semmoista seikkailufiilistä heti, koska meret on valtavia ja sun aistit on siellä niin mykistettyjä, että se on niinku siinä on semmonen seikkailuvaara, kun sä olet tuolla avomerellä. Ja siihen oli muutenkin, siihen sukellusveneen hommaan saatu huippukapteeni siihen sukellusveneen kapteeniksi. Ja sitten ne erikoisjoukot, ne oli mahtavasti toteutettu se homma, että se oli ja jotenkin tässä se pääpahis, niin se nyt oli vähän semmonen mitään sanomaton, mutta siinä oli hyviä ne viholliskohtaamiset, kun tuli niitä tappelutoimintakohtauksia, niin ei ollut semmosia, että sankari hoitelee tai sankariryhmä hoitelee niitä vasemmalta ja oikealta niin kuin mennen tulee, vaan siinä oli oikeesti tehty semmoista vihollista, että joutuu oikeesti niin kuin vääntämään niiden kanssa ja ei aina välttämättä edes voitettu, että niin toi on hyvä leffoissa, koska jos ne pahikset viholliset on semmosia niin kuin maalitauluja vaan, niin se menee vähän niin kuin, että ei tässä ole mitään merkitystä näillä, että hän on tämmöistä piupau-hommaa, mutta tossa leffassa oli oikeesti aika hikisiä toimintakohtauksia ja se on niinku, se on jees. Alunperin toi vissiin piti olla tarkoitus olla viimeinen Mission Impossible, mutta siitä tulee vielä lisää leffoja, että ne niitä kehittelee. Mikä on niinku ihan ok, ei se mua haittaa. Toisaalta kyllä se toppa voisi välillä tehdä jotain muutakin, niinku Edge of Tomorrow on semmonen freesileffa siltä, että mieluummin mä en semmosia tietysti ottaisi, mutta se nyt tekee mitä se tekee. Mitäs muuta? Mä nyt oon lukenut sitten uutta Dragonlance-kirjaa. Mä jotenkin nyt innostuin taas Dragonlancesta, kun Serkku lähti lukemaan sitä kautta niinku vahdoin, että niin Dragonlancekin on olemassa. Kunhan mä saan tän kirjan luettua, tän uusimman. Se on osa trilogian aloitus ja 2 muuta trilogian osaa on tulleet jo englanniksi, mutta ilmeisesti niitä ei suomenneta, kun tää ykkösosa menestyi sen verran heikosti. Kunhan mä saan tän ekan osan luettua, niin mä luulen, että mä sitten tilaan sen alkuperäisen trilogian. Siitä on tullut semmonen uusi koontisetti. Mä sen tilaan ja mä luen sen läpi. Vaihtoehto olisi, se on siis, sitä ei ole käännetty, vaihtoehto olisi lainata kirjastosta ne alkuperäiset käännetyt, mutta mä ajattelin, välillä mulla iskee tämmönen keräilijämaa, mä haluan kirjahyllyn tavaraa. No, mutta en mä tiedä, katsotaan sitä, näinkö mä kirjastosta vaan ostanko mä sen. Ehkä mä en lyö tätä vielä lukkoon. Mutta Dragonlance on kyllä semmonen
sarja. Mä luin sitä silloin lapsena ja jotenkin mä ajattelin, että ehkä se ei nyt toimi. Aika moni on sitä kovaa kritiikkiä just tälleen aikuiselle heittänyt, mutta kyllä mä vaan tykkään, se on semmoista kevyyttä. Hyvää vastaan pahaa kirjallisuutta, se on niinku helppo lukusta. Niin kyllä mä vaan tykkään siitä. Aika paljon on semmoista grimdarkia tullut luettua, niin toi on hyvää vaihtelua siihen. Jotain Joe Abercrombita tai George R.R. Martinia kun lukee, niin toi Dragonlance toimii tosi hyvänä semmosella kontrastina siihen. Kaikki ei oo. Kaikki ei semmoista kusta ja paskaa. Mitäs muuta? Joustat Last of Us 2 tosiaan on pelailu varmaan joku 10-15 tuntia. Oon tykännyt tosi paljon. Tai no ainakin paljon. Siinä on aika paljon filleriä. Semmoista niinku, että missä pelataan vaan se tarina ei etene. Ja mä en oo sen taistelusysteemin iso fani. Itse asiassa, jos mä saisin päättää, niin sitä taistelua olisi ainakin puolet vähemmän. Voisi olla jopa vaikka 1/3 tai 1/5 tuosta nykyisestä. Et oikeesti olisi tosi harvassa. Mut mä sen tarinan kuljetuksen ja kaiken sen maailman takia mä sitä jaksan pelata. Se on ihan huikeeta. Et tuo sama peli, mutta ehkä semmosella, että sitä olisi vaikka 1/5 vaan sitä taistelua, niin se varmaan yksi parhaista pelistä koskaan. Kyllä toi nytkin on huippupeli, mutta se hippailu ei mulle vaan toimi niin paljon. Mä pelaan sitä nyt sitten takia helpoimmalla, että ne taistelut menis sit nopeasti ohi. Mut kyllä se maailman tutkiminen ja se tarinan kuljetus siinä pelissä on ihan huippuluokkaa. Ja mä nyt on siinä pelissä siinä kohtaa, kun mennään sinne ei TV-asemalle, kun siellä mä käyn vaan sinne sairaalaan kohti. Oon nyt siinä pelissä menossa. Mitäs muuta? Nioh 2 mä koitin kanssa pelailla tossa ja mä pelasin varmasti 10 tuntia, mutta mä jäin jumiin sit se kakkoskentän bossi. Se ykköskenttä lopulta oli aika helppo ja se kakkoskenttäkin aika helppo se itse kenttä, mutta se bossi, niin mä vaan voittanut sitä. Ja sitähän on Nioh 2 ylistetty siitä pelimekaniikasta ja taistelusysteemistä. Ja ehkä se jollain tasolla on semmonen, mutta kun mä en vaan sen kanssa päässyt sinuiksi, niin en mä voi sitä suositella. Minusta se ei ole hyvä se taistelusysteemi. Minusta se on niin kuin yksinkertainen. Siinä varmaan on vaihtoehtoja erilaisia, mutta minusta se on semmoista isku ja sitten väistetään. Kun siinä ei sitä torjuntamekanismia ole kunnolla, niin mä en. Ja sit siinä on se stamina, semmonen refleksi kuuteen etyylinen, niin ei lähde mulle. En tiedä mitä lähde pelaa Last of Us 2 jälkeen. Jotain leffa- ja TV-sarjaakin pitäisi kehitellä tää katsottavaksi, että jotakin noita klassikkoleffoja tai ei välttämättä klassikko, mutta ainakin vanhempia leffoja tekis mieli katsoa. Me katsottiin itse asiassa tuossa kesälomalla toi Memories of Murder, eli ton Parasitein ohjaajan semmonen vanhempi elokuva. Ja mä tykkäsin kyllä siitä tosi paljon. Se sijoittuu tuonne Etelä-Koreaan 80-luvulle, niin siinä yrittää se Etelä-Korean ensimmäisiä sarjamurhaajia, mitä ne yrittää siinä pyydystää ja jahdata. Se oli kyllä hyvä leffa. Kyllä mä sitä niin voin suositella. Se ei ole minusta edes vanhentunut kovin paljon. Ehkä siinä jotain semmoista slapstickia ja semmoista jotain ehkä vähän on. Eli Memories of Murder. Se taiteilee sen huumorin ja semmoisen synkemmän homman välillä aika paljon. Se on jännä. Siinä on ehkä semmoinen juttu, että siinä on tosi synkkiä kohtia. Mutta nykyään etenkin länsimaalaiset, jos ne tekee synkkiä kohtia leffoja, niin ne vähän niinku silleen
sillä synkkyydellä, että sitten tulee vähän semmoista pientä slow burnia ja semmoista. Sitä niinku hierotaan eikä katsojan naamaa sitä synkkyyttä, mutta tossa ei semmoista hieromista tehdä. Ja se voi sitten mennä myös vähän ohi. Ja se kontrasti sen huumorin ja se synkkyyden välillä ehkä vähän tulee vähän semmoinen outo fiilis, mutta et pitäisikö nauraa tässä vai itkeä, niin ei oikein aina tiedä, mutta iso suositus kyllä. Memoirs of Murder elokuvalle. Station Eleven on oikeastaan semmonen TV-sarja, mikä pitäisi katsoa, että se on vissiin tuosta maailmanlopun jälkeistä. En tiedä, onko se jotain zombihommaa vai ei, mutta sen mä ajattelin tässä jossain vaiheessa kahtoo. Pitää katsoa, että katsoinko mä yksin vai katsotaanko sen puolison kanssa. Varmaan katson sen yksin, koska puoliso on ilmas, että hän ei näe tuollaisia synkempiä juttuja katsoa. Katsotaan jotain muuta, että katsotaan vaikka sitä Only Murders in the Building-sarjaa, että se on semmoista kevyempää humoripitoista murhamysteerihommaa. Niin mä luulen, että joukassa Station Eleven varmaan katonkin yksin. Joo, ja uutta Alien-sarjaa tulee, niin, tai siis uutta, niin Alien TV-sarjaa, ja sitä aikaisemmin TV-sarjaa on tullut, niin varmaan senkin kattelen tossa, ja en tiedä, siis ihan enemmän tässä on niinku viihdettä, mitä voi nauttia, kuin mitä on aikaa, joten pitää vaan valita ne, mitä kattoo, mitä lukee, mitä pelaa. Uutta Battlefieldiakin olisi tullut sen jotenkin pitkä aika siitä, kun Battlefield on iskenyt, niin ehkä sellainen Battlefield-nälkäkin voisi olla. Battlefield-nälkä. En mä tiedä. Semmosta on tullut katseltua, luettua, pelattua ja semmoset on suunnitelmat tälle YouTube-kanavalle. Oisko tässä nyt niinku tää V-logi ja jos tänne asti pääsette, jos näin kiinnostaa, niin laittakaa kommenttia. Muuten on vähän vaikea tietää, että mikä nyt ketä kiinnostaa. Ja tehdään välillä näitä hommia suomeksi, mutta pääasiassa varmaan silti englanniksi. Ja heitä videolle tykkää sen, laita kanavan tilaukseen, jos tuntuu siltä. Ja jos sulla on jotain TV-sarjasuosituksia tai jotain, mistä sä haluaisit kuunnella, että minä höpöttelen, niin laita kommentteihin. Tai elokuvista, kirjoista, peleistä ja mistä vaan. Mä lopettelen tämän videon tähän, niin palataan taas seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit.